Siinä olisi kaiken näköistä projektia. Näistäkin pitäisi kasata semmoisia poretablettipurkkiin niin pattereita. Saisi tästäkin hyvän taskulampun aikaiseksi, mikä antaisi pitkää valoa. Sinne tulee tämä tällainen tulee sinne sisälle LED-lamppu valoa antamaan. Se voisi olla nimittäin tarpeellista, kun tässä ei tiedä, pääseekö tästä kohta vaikka tuonne Lappiin katselemaan. Mulle tuli nimittäin semmonen viheraho, että mulle itse asiassa soitti, että tässä voisi päästä niinku jonkun kyydissä käymään tuo pohjoisessa, mikä olisi kyllä aika hieno homma. Mä voisin vaikka pyöräyttää sillä viherraholla niin tämmöiset satsit. Mäpäs näytän tämmönen juureskeitto. Mä en tehnyt tosta nyt mitään ruokavinkkiä, mutta mä voin kertoa kuinka semmonen valmistuu, koska se ei ole mitenkään vaikeeta. Mulla on nimittäin satsit tehty. Tääkin pitäisi raivata tää keittiö, mutta kun ei vaan oo ehtinyt, ei oo ehtinyt. Mäpäs näytän minkälaista sapuskaa tää on, mistä on kyse. Mulla on täällä kattilallinen valmiina. Tää on nimittäin oikein, alkaa olla semmoista sesonkiruokaa, se painaakin niin paljon, että pitää varovasti nostaa toi kattila. Tämmöstä tää on valmiina. Tähän mä laitoin niin perunoita. Tuliko sinne nyt jotakin 7 tai 8 perunaa? Aika isoja. Mulla on täällä vielä jälleen näitä perunoita. Tämmösiä perunoita mä laitoin. Tietenkin ne kuoritaan. Sitten sinne tuli yksi purjo. Silputtuna laitettiin kattilaa kiehumaan. Sitten mulla oli yksi parsakaali. Tää maistuu kylmänäkin varmaan ihan hyvältä. Joo, ei yhtään hullumpaa. Ne vaan keitetään ja pippuria tietenkin tuli vähän mausteeksi, mustapippuria ja sitten tuli jalopeenoa mä laitoin sinne mausteeksi. Tätä voisi laittaa semmoisen määrän kuin itse tykkää. Ja sitten tuliko semmoinen, niin merisuolaa oli tietenkin. Ja sitten niin, yksi palsternakka tuli sinne. Ja ne kaikki pistetään pataa vaan kiehumaan ja sitten kun ne on pehmeitä, niin survastaan tuolla sekoittimella. Survastaan tasaiseksi, niin se on hyvä. Toisaalla tuo nyt 4 minuuttia. Siitä lähtee päivän lounas tulemaan.